Täällä sitä vielä, no niin, täällä mennään mettikössä ja upeat maisemat kyllä on. Mutta kun isompaa luolaa ei löydy mistään ja turhautuu tässä, kun ei vaan löydy ja täällä ollaan niin mettikössä ja skutsissa ja ei meinaa löytyä isoa luolaa millään. Ei sitten millään. Kumpikaan ei ole suunnista ja tämmöstä, niin ei osaa karttaa katsoa niin hienosti, että mistä se iso luola löytyisi. Että tällaisessa paikassa nyt ollaan ja harvitellaan, kun ei luolaa löydy. Ja pikkusen tulee lunta täällä ja tällaista. Niin tämmönen tapaus tällä kertaa, että tällaiset ulkoilureissut meikäläisellä ja VT:n kanssa täällä mennään eikä löydetä luolaa. Ja mitäs VT sanoo ulkoilusta? Ihan kiva, mutta kun ei löydy sen luolaa, nyt on vähän mietittävä, missä mennään. Joo, me jatketaan etsiskelyä ja katsotaan löydetäänkö me luolaa ollenkaan vai mikä tässä on tämän päivän agendana täällä mettässä. Ei muuta kuin kaikille hyvää lumista lauantaita.